Viinirypäle. Viiniköynnöksen hedelmä. Tie tilalta pulloon ja pöytään on pitkä. Varsinkin Suomeen. Kun ostat juomasi meiltä, on turvallisuutta ja vastuullisuutta vaalittu läpi hankintaketjun. Ja ehkä yllättäen, vaikka rypäle viihtyy täällä, paras juomien kirjo löytyy täältä. Emme pyri myymään enemmän, vaan palvelemaan paremmin, ikärajoista tinkimättä. Eikä hassumpaa ole sekään, että verot jäävät Suomeen, hyödyttämään meitä kaikkia.